Kato, kato. Tuu syö. Tuu syö. Tulee niin syvä. Tuu otta se tää. Se on vähän aggressiivista. Sinne se jäi. Vuoden kääntyessä viimeisille päivilleen ja ikuisen marraskuun laskettua mustan raskaan kouransa Etelä-Suomen ylle on vaikea olla kaipaamatta kesää. Niitä yleviksikin väitettyjä hetkiä onkirannassa, joina ei todellisuudessa tapahdu yhtään mitään. Huhtikuun yöpakkasista synkän marraskuun pimeään, auringon noususta auringon laskuun. Koettuna ja kauniiksi muistoiksi tallentuneena, mutta vääjäämättä osana jo elettyä tarinaa. Siloneulan onkikausi 2017. Pirstaleisten jäälauttojen helistessä vasten meren rantakallioita siianonkijat kerääntyvät tankkaamaan uuden kevään valoa. Auringon leikkiessä tuhansissa pienissä peileissä meidän ajatus on silti jo humuspitoisemmissa vesissä. Etelä-Suomen järvien vapautuessa talven kahleista alkaa särkikalaonkijan aika. Turvat, suutarit, ruutanat ja karpit odottavat onkiaansa. Jään lähdöstä kuluu vain hujaus, kun aikataulut osuvat ja voi taas hengittää hiukan vapaammin. Ensimmäisen reissun vilpitön ilo on joka vuosi samankaltainen. Onkijan almanakka täyttyy vuoden aikoja mukaillen. Pitkän talven jälkeen intoa pitää suitsia, kun suosikkikalalaji kuiskii korvaan. Karpista ja onkirannasta on muodostunut synonyymi letkeydelle. Meille ne ovat vahvasti tekosyö ja turvakoti. Salakavalasti muodostunut yhteisö, jossa voi olla täysin rauhassa. No joo. Tästä on helppo maalailla kaunosieluisia tilannekuvia ja tunnelmallista filosofiaa. Horinaa, joka on vain osittainen totuus. Turhan vahvasti kiilotettu sellainen. Meidän karppikausi koostuu kesäkuun puoliväliin jatkuvasta keväästä ja elokuun loppuhetkillä alkavasta syksystä. Kevään edetessä vedet lämpenevät ja lähestytään vuoden ensimmäistä huippuhetkeä. Usein ennen kutua kalat aktivoituvat. Parhaimmillaan näinä hetkinä ne paljon hehkutetut rauha ja letkeys ovat kaukana. Toisessa, mä otan ota. Rannassa on liian vähän tilaa ja liikaa liikkuvia raajoja. Ilman mielenrauhan vastapainoa adrenaliinia, euforiaa ja järkyttävää sähläystä me emme ikinä olisi karpinonkijoita. Kesän edetessä Suomi siirtyy lomamoodiin. Siloneulalaisittain se tarkoittaa varustuksen kevenemistä ja kohokamojen kaivamista varastosta. Kelaonkien tavoittelemme useimmiten turpia, suutareita tai ruutanoita. Kelaonginan kauneus on välineiden keveydessä ja herkkyydessä. Köykäiset 10-12 jalkaiset kelaonkivavat, kevyet kohot,
ohuet siimat ja silti vahvat ja nopealiikkeiset vastustajat tekevät onginnasta puhdasta nautintoa. Hetket rannassa ovat myös paljon pohjaongintaa aktiivisempia. Katseen on seurattava kohoa, jonka ympärille heitetään käytännössä koko ajan pieniä määriä maissia ja pellettiä. Ainakaan meidän taidoilla emme pysty väistämään joka järvessä majailevaa sorva- ja särkipopulaatiota, ja joka kerta näitä tulee nostettua rannalle reippaasti ennen kohdekalujen saapumista tontille. Itselleni tämä kaikki on välillä vaikeaa. Tekisi mieli rupatella, katsella maisemia ja syödä. Lisäksi kaverin koho on usein omaa mielenkiintoisempi. Illan laskiessa suutarirantaan pimeän metsän jatkuva humina ympärillä hiljenee. Punaisen ja violetin sävyjen tanssiessa tyyntyvän järven peilissä tunnelma virittyy. Järven pinta täyttyy tuikeista ja jokainen isompi pyörähdys muistuttaa kohdekalasta. Jotenkin sivulla taas koko. Siinä lähti varmaan... Kato, tuu syö. Jos karpinonginan maagisin hetki on kirpeän kalpea aamuyö, on suutariongella jännittävintä tunnit auringonlaskun molemmin puolin. Kun ensimmäiset kuplapilvet ilmestyvät mäskillä, sen melkein jo tietää. Tänään osuu. Tuotta se tästä. Se on vähän aggressiivisempi tapa. Nyt on vähän haalistunut. Uita sen siihen. Tulee niin syvältä, jos lähden tänne pintaan. Se on niin iso. Kun seisova vesi vaihtuu liikkuvaksi, muuttuu kalastuksen luonne täysin. Iso osa turvanonginnan nyansseista liittyy nimenomaan jokeen. Virtaavaan veteen, joka on liikkeellään muovannut kulkunsa läpi alavien laakeiden ja tuonut mukanaan elämän myös sisämaahan. Virta ei pysähdy, se vaimenee ja voimistuu kuljettaen mukanaan niin muistoja kuin sitä saastaa, jota me sen kuljetettavaksi suollamme. Joen voima ja lumo liittyy sen ikuisuuteen, päättymättömään liikkeeseen. Onkialle joki tuo haasteensa. Virran voiman mukaan kalojen olinpaikat vaihtuvat. Ne pitää aina löytää ja laskeutuessasi rantaan, et ikinä tiedä täysin, mikä silloin on joen luonne. Kaikille tuttujen lohikalojen lisäksi Etelä-Suomen rusehtavat joet piilottelevat myös tuntemattomampaa aarretta. Taisteltuaan koko elämänsä virtaa vastaan turpa on kuin vesiemme bulmentula. Edestäpäin kala on yhtä suuta ja ylhäältä katsottuna selän paksuus saa hymyn huulille. Jos suutarinen ruutanan koukutus on välillä avaruustiedettä, on jokivarressa kaikki toisin. Turpatärpissä vastaiskun ajoitusta ei tarvitse pohtia, vaan koho lähtee useimmiten vauhdilla alaviistoon. Meille turpa on pääsääntöisesti lyhyempien pyrähdysten kala. Turpareissu on helpommin toteutettavissa jo ihan siksi, koska luonnostaan syönti hiipuu pimeään. Vuoden kierto toistuu. Itselleni tietoisuus omasta pienuudesta ja merkityksettömyydestä on aina ollut lohdullista.
Riippumatta siitä, miten elämässään taiteilee, nousee aurinko yön päättyessä ja kirkkaita kesäitä seuraa aina syksyn ensimmäinen pimeä. Isossa kuvassa Heikkilän nakanpojan kaloilla ei ole minkään valtakunnan merkitystä kenellekään. Ensimmäisen keltaisen pyrkiessä lehtiin on kaksijakoinen olo. Suomalainen mielenlaatu ennakoi jo pitkää talvea, mutta toisaalta lähestytään karpinonkian parasta kuukautta. Me puhumme syystankkauksesta ja toivomme karppireissua edeltävään viikkoon rajua matalapainetta. Koko kalastushistoriamme parhaat reissut ovat osuneet näihin syyskuun päiviin, joina ilmanpaine on vasta juuri kääntymässä nousuun. Joskus on tullut tunne, että vihdoinkin on löytänyt jonkun viisasten kiven. Parhaimmillaan karppeja on saatu koko alkukauden määrä ja syötillä ei oikeastaan ole ollut mitään väliä. Tämä tunne on kyllä pyyhitty muistista aina se aika lailla heti seuraavalla reissulla. Syksyssä on myös se hyvä puoli, että rannat ovat yleensä kevättä ja kesää rauhallisempia. Sisäpiirivitsinä hyvä syyspaikka tarkoittaa mestaa, jossa kesällä saa väistellä paikallisasukkaita, uimareita, koiran ulkoiluttajia ja retkeilijöitä. Viimeistään marraskuussa alamme lyömään kantta kiinni kauden päälle. Perinteisellä pikkujoulureissulla syödään astetta enemmän ja snadisti paremmin. On tää semmoista häivähdysroosaa vielä täällä. Eli se on niinku, se ei oo mitenkään ylikyyttä. Pimeää aikaa kestää 4-8, joten juteltavaa riittää ja maailma ehtii parantua vielä kerran ennen kauden päättymistä. Keskustelut polveilevat ja rönsyilevät, mutta palaavat usein menneeseen vuoteen. Karppi IVP:llä puotos oli pähkinällä ja kaksantunut tyyne. Mutta rantanen on ihan ehdoton, se on ihan timanttinen syöttö. Sehän on pelannut Jesseläkin ja se ei paljon esiin syöttö. Kyllä mä sanoisin, että just joku Meksikan ananas kurjan polvi. Niistä ne on vähän semmoisia spesiaaliksi. Positiivinen melankolia maalaa muistoja tuoreemmiksi ja jossain kaukana väikkyy jo seuraavan kevään ensimmäiset reissut. Vuosi 2017 on nyt ohi. Talven pimeydessä mieli palaa aina välillä takaisin onkirantaan. Itse seison haavin varressa jukan käskiessä kaunista kalaa kohti vapautusmattoa. Jari keittelee vieressä kahvia ja availee viineripussia. Vihreät lehdet humisevat kevyessä kesätuulessa, Mitrin katsellessa ohilentävää joutsenta. Nämä kaikki ovat menneen vuoden kohokohtia, ja näitä tunnelmia haluan kokea lisää. Väitän muistavani jokaisen reissun ja jokaisen saadun kalan. En ymmärrä miksi. Muisti on jännä kapistus. Vaikka kuinka yritän painaa mieleeni tulevan viikon arkimenoja, unohdan aina jotain. Samalla pystyn kertomaan Jukan viime vuoden ekan karpin saantiajan, kuvailemaan valonvärin ja vallinneen sään. Melkein hävettää myöntää, että muistan usein myös sen, mistä lähdön tullessa on rupateltu. Mulla on 6, sanoi, että testaa nyt ristiin. Yritän löytää sieltä 3 toimivaa. Mutta sitten kun ne säädöthän on tehty, eihän ne voi olla siellä. Luulenpa, että täysin merkityksettömällä on itselleni lopulta aika paljon merkitystä. Pelkkää horinaa tai ei. Tämän takia onkikausi 2018 saisi alkaa jo nyt.